Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Koelehdossa 4 osallistujaa paaluuta lähtivät 1 Rock the Hill, Hannu Lindström, 2 Crossfire Alley, Pianora Kyynäräiden ja sitten 20 metriä perästä lähtivät komennoon limitti Karismaan Pekka Korpiin, eli Arctic Estelle Emil Havulehto. Ensimmäiset 500 metriä 26,4. Kohta kiihtynyt 1000 metrin väliä, aika 22,7. Kolmas 500, 18,7. Viimeiset 500 metriä, kun on lähdössä aikaan 20.00.